Se herättää semmoisia onnistumisen tunteita, että jos on huonokuntoinen potilas esimerkiksi, että semmoisesta ihmisestä kun onnistuu saamaan ne verinäytteet, kun tietää, että susta seuraava, ketä sitten pyydetään ottamaan niitä näytteitä, on luultavasti lääkäritason ihminen, ketä on 12 vuotta opiskellut anestesiologiaa, niin semmoisesti kun labrahoitaja saa näytteen, niin se on aika semmoinen onnistumisen riamu kyllä. Ja tavallaan niin kuin täyttää se oma ruutu siinä potilaan hoitoketjussa, koska se on aina moniammatillista työtä. Se kun saat se oman tontin hoidettu, niin kyllä siitä semmoinen aika mukava positiivinen fiilis tulee. Erittäin paljon, jatkuvasti. Koko aika joku on menossa johonkin, niin siinä täytyy tietää, missä mennään. Koska muuten siinä tulee sitä, että rynnätään kaikki samaan paikkaan yhtä aikaa. Ja nyt erityisesti on T2 myötä, kun on järjettömän suuret tilat, niin se keskinäinen kommunikaatio on kaiken ajan. Että siitä työnteosta tulisi tehokasta. Ei siinä ole mitään järkeä, että yhden potilaan ympärillä käy 3 labrahoitajaa vuorotellen kysyä, että niin oliko se näytteet otettu jo ja missä mennään. Aika paljon. Vähintään yhtä paljon, välillä enemmänkin. Tosiaan kun siellä T2 on tämä uusi yhteispäivystys avattu, niin ne on hurjia potilasmääriä, mitä sieltä tulee. Ne on ihan älyttömiä. Että siinä saa itselleen äkkiä 8 tunniksi tekemistä, kun otat vaan pelkästään näytteet ja viet niitä välillä putkipostia ja hissiä, lähetät labraa, että joku niitä välillä analysoisikin ja sitten jatkat taas sitä näytteiden ottamista. Niin kyllä tämä on niin kuin aika ihmisläheistä työtä. Kyllä sillä on vaikutuksia. Että totta kai tuommoinen niin kuin säännöllinen harrastaminen vaikeutuu. Ei se ole mahdotonta, mutta vaatii sumplaamista. Työkavereiden kanssa vuorovaihtoa, esimiehen kanssa vähän sumplaamista. Että meillä on semmoinen, saa esittää omat toiveet. Että ne sitten toteutuu vaihtelevasti. Ja totta kai voisin kuvitella, että semmoinen pariskunta, että jos on toinen on päivätöissä ja toinen vuorotöissä, niin, ja siihen tulee lapsia ja tämmöisiä mukaan, niin kyllä se sumplaaminen, että kuka hakee ja mistä hakee ja mihin vie ja mihin aikaan, niin kyllä siinä varmaan omat ongelmassa on. Välillä se on hankalampaa kyllä. Itselläkin on pieni lapsi, niin sitten semmoisista potilaista, jotka on pieni lapsi ja sairaat, niin kyllä ne pakkaa vähän tuonne takaraivoon jäämään kyllä, että ei siitä ihan täysin pääse silleen kylmän kliinisesti irti vaan, eikä ehkä kuulukaan. Siis labrahoitajalla tavallaan semmoiset ominaisuudet kuin huolellisuus ja tarkkuus ja tietty ihmisläheisyys, empaattinen ihminen, niin semmoiset pärjää kyllä. Siinä kuitenkin ollaan aika paljon sen analytiikan kanssa tekemisissä, niin tietyllä tavalla semmoinen tekniikasta kiinnostunut ihminen, siitä on kanssa etu, koska tuolla kuitenkin tietyn aikavälein ne analysaattorit vaihtuu, niin tietää vähän mitä siellä koneen sisälläkin tapahtuu, niin semmoisesta on, niin he on kiinnostunut, niin semmoisesta on hyötyä. Kaikki muu sitten melkein, mitä siihen sit tuleekin, niin ne opitaan sitten ammatissa, mutta sellainen reipas mieli ja iloinen, niin pitkällä pääsee.